Näin viheltää yksi mielenkiintoinen sitä. Pyrähdys 13,60 metriä 4 erää. Aivan rakkaasti. Ennen Kristo kiskosta lähtee radalta 1. Kamila Runola Riihimäen kiskon tyttö radalta 2. Mia Siiloma Tampereen Pyrintö rata 3. Tämän erään yksi suosikki, kuten Inga-Liina Riihimäen kisko, joka starttaa radalta 4. Iina-Maria Remo Riihimäen kiskorata 5. Rata 6 Janita Julmonen Riihimäen kisko ja sitten Veera Eronen Helsingin kisaveikoista. Hän lähtee kainalla sauvoilla tähän juoksuun mukaan. On hienoa, että Veera olisi mukana tästä juoksusta. Herra estäs, mikä sellaista. Se kertoo siitä suuresta innosta ja rakkaudesta lajia. Se kertoo siitä, että se on lahjottu pullalla ja limulla. Rauhassa Beda. Beda. Ensimmäinen erä ja hyvässä vauhdissa ollaan sieltä radaltaan 4, rata 4. Inga-Liina Riihimäen kisko ja sitten sanoisin 3 ja 1. Hyvä Beda! 3 näin ja sitten hyvä yleisöannari. Tässä on Helsingin kisaveikkojen Eroselle 60 senttiä. Hän on lähtenyt jalkavammasta huolimatta tähän juoksuun mukaan. Se on todella hieno teko.